Moi! Mitä kuuluu? Mä oon varmaan kuollut. Mulla yksi tänään just teki tänään hauskasti ja oli päätti silleen, että hei kysyä multa, koska multa ei ole nyt tullut videoita tälle niinku sillä tahilla, mitä mulla aikaisemmin on tullut ja nähtävästi hän tai kyseiset henkilöt, jotka ajattelivat, että mä olisin niinku kuollut, lopettanut tai muuta vastaava, niin totta kai ajattelin sitten heti, että hei, ei ole niinku tällaista, niin ei ole nähnyt sitä mun kipinä kadonnut videologi. Elikkä mä nyt päätin tehdä tämmösen niinku, nyt kun tämä sessio, tämmönen niinku, vähän niinku välivaihe mun tässä YouTube-uralla on meneillään, niin mä haluan nyt tehdä tästä tämmösen päivitysvideon, että hei, olen Sami Hartikainen edelleen, en ole lopettanut YouTubea, enkä ole lopettamattamassakaan, mutta mulla on tällä hetkellä myös semmonen niinku vaihe elämässä, että mä oon, niinku mä selitin siinä, jotka haluaa niinku vähän niinku kuunnella tarkemmin, että mitä mä niinku tarkoitan tällä videologilla, on just se kipinä kadonnut videologi, niin multa on kadonnut semmonen niinku, mulla on kadonnut se niinku super siisti, ihana tunne videoiden nauhoittamisesta. Mulla on kadonnut semmonen niinku se drive, mikä mua puskee koko ajan eteenpäin ja menemään. Että totta kai te olette aina ollut täällä ja te olette ollut aivan järjettömän niinku ihanan tukevia siinä mielessä, kun mä laitoin sen videologin sen kipinä. Mä olin sinällään vähän peloissani, että kun mä laitoin sen videologin niinku ylös niinku katsottavaksi, niin sitten mä tiesin niinku jo melkein heti niinku arvelin. Totta kai, koska mä oon suhteellinen niin kuin pessimisti. Siinä mielessä mä oon positiivinen ihminen, mutta mä ajattelen pessimistisesti jostain kumman syystä, että internet is out to get me vähän niin kuin idealla, mutta te olette ollut ihanan tukevia, te olette ymmärtänyt täydellisesti sen, että mä, niin kuin, mä tarvin nyt niin kuin time off, okei? Okay? Että mä pyrin just tekemään tollasia niin kuin yksittäisiä tiettyjä videoita aina silloin tällä, kuten niin kuin olette nyt aikaisemmin huomannut, on Beautiful Nightmare-videon ja sitten esimerkiksi just se Hello Neighbor-videon. Että mä oon pyrkinyt kumminkin niin kuin yritän pitää kuitenkin kanavan niinku sille NS-hengissä sillä tavalla, että mä silloin tällöin lataan videoita, mutta mä pahoittelen, mä en osaa sanoa, milloinka tää niinku tää vähän niinku tää välivaihe, tää niinku miten pitkään tää kestää, että mä oon niinku just semmosessa tosi ilkeässä kohdassa mun elämässä, että mä juurikin kun ne, jotka esimerkiksi vieläkään tiedä, vaikka mä oon se aika monessa paikassa sanonut, että mä oon niinku saanut töitä, niin mulla ei oo enää niin paljon aikaa nauhoittaa videota toisin kuin mulla oli ennen kuin mä sain töitä. Totta kai, kun silloin mä olin työtön, niin mulla oli kaiket päivät aikaa nauhoittaa videota teidän katsottavaksi, joka oli super super siistiä, mutta se ei auta mua maksamaan laskuja. Joten sen takia niin kun mä kuumeisesti yritin löytää töitä ja mä lopulta sain töitä, niin nyt mä oon ollut siellä ja meillä on ollut, se on sen verran rankkaa ollut mulle, että mä en oo vaan niin kun pystynyt saamaan varsinkin työpäivän jälkeen nauhoitettua itse videoita, enkä striimaamaan, joka mua tosi paljon harmittaa, niin kuin itse itsestäni harmittaa, että mä en ole pystynyt tekemään niitä. Totta kai siis munhan terveys on niin kuin pääasia, että mä nyt en halua itteeni polttaa loppuun missä vaiheessa niin kuin näissä videoiden teossa. Että mä en ole siis, sekin, että se kipin on kadonnut, niin se ei ole sitä, että mä olisin palannut loppuun. Mulla on uusia ideoita videoihin, mulla on semmoisia pelejä, mitä mä haluan jatkaa ja pelata ja niin kuin, olla aktiivinen, mutta mulla on niin semmoinen niin nyt semmonen, että mulla on niin paljon lautasella tällä hetkellä niin kuin omassa elämässä, että mä en vaan niin kuin I just can't. Ja mä niin kuin tarvin nyt sen, että kun mä otan pikkuhiljaa niin kuin vähän takapakkia, niin mä tarvin sen ajan nyt siihen, että mä saan löydettyä taas sen mindsetin, mikä multa puuttuu. Että mulla ei nyt oo ollut sellaista super siistiä energistä, super semmoista, jes mä pääsen auttaa videota. Sori vitsi röhtys, mä oon vitsi sakli possu. Tuntuu, että mä röytsin joka sakin videossa. Mulle tuntuu, mä en tiedä miten mun kroppa käyttäytyy silleen, että heti kun sä tietää, että hei, sä nauhoitat video ilmiselvästi tänään, joten mä päätin ja päätä olla silleen, että susta tulee kaikki röyhtys ulos. Tai kaikki ilma ulos kaikista reiistä, mikä mahdollista ihmisessä on. Niin, niin mulla on niinku hävinnyt se niinku se just se mindsetti siitä, että niinku tästä videoiden nauhoittamisesta, jonka mä haluan takaisin, joten sen takia mä niinku otan takapakin niinku videoissa ja että ne, jotka niinku rupeaa ajattelemaan, että onko mä kuollut, onko mä lopettanut. Mä en oo siis edelleenkään lopettamassa, mä en oo siis kuollut, yllätän, hei. Mutta niinku neille, jotka ei ole vielä kahtonut sitä kipinä kadonnut videota, niin käykää kahtoo se. Mä selitän siinä tarkemmin, ehkä, jos muistan, niin tarkemmin, mistä tää johtuu, tai että mulle ei videota tosissaan tullut. Mutta tääkin video on senkin takia, että mä oikeesti ihana, te ootte niinku upea, mä en vaan voi oikeesti sanoa tarpeeksi sitä, miten kiitollinen mä oon, miten hyvin te ootte ottanut vastaan tän mun
typerän välivaiheen, jonka mä vaadin itseltäni, että totta kai se saattaa mulle iteltäni, että kuulostaa, en tiedä, se ei tuskin kuulostaa teille, mutta se kuulostaa mulle tosi itsekkäälle, että mä haluan niinku ns. Omaa aikaa niinku nyt siihen, että mä saan niinku tämän mun pään kohilleen takaisin mun niinku korvien väliin aivot ja takaisin pään tähän mun niinku harteille, koska se on nyt karannut jonnekin, en edes tiedä minne, se vaan lähti, se on vaan silleen, hei hei, Sami, elää, että tullut, minä en tuu takaisin, jotain sen tyylistä, niin mä... Te olette niinku ollut ihania siinä mielessä, että musta ei ole tuntunut niin pahalle tää, kun musta jo aikaisemmin tuntui silloin, kun mä laitoin sen videon, niinku sen videologin, niin kiitos super paljon, te olette siis mun lähin tuki ikinä tässä, mitä mä voin tehdä meidän kanavalle, että tämän takia mä teen tätä, te olette ollut niinku maailman paras yhteisö, paras niinku kommuni, paras niinku katsojakunta, mitä voi olla, koska te olette niin positiivisesti aina lähellä minua. Te olette positiivisesti aina kannustamassa mua samalla, kun mä yritän kannustaa teitä. Eli niin kun, se on niin ihana tunne, että mä tiedän, että te olette siellä niin kun tukemassa mua. Ja mä edelleenkin mä koitan yrittää jollain tasolla saada sen, niin kun sen mun mindsetin takaisin, mun niin kun sen ajatusmaailman takaisin videoiden tekemiseen, mutta mä en niin kun kuitenkaan lopeta, joo en todellakaan, mä tykkään tästä liikaa, että mä voisin lopettaa. Että mun kroppa, vaikka mun kroppa sanoo välillä ei, niin mun mieli yleensä sanoo, että mä en lopeta tätä, koska mä rakastan tehdä tätä liikaa ja te ootte aivan ihania katsoja, mä en todellakaan halua pettää teidän luottamusta siinä, että tämä kanava kuolisi yhtäkkiä tästä näin, okei? Okay? Joten tämä nyt oli niinku loppupäivitys tässä, että mä edelleenkin etsin sitä ihanaa ajatusta siitä, että videot teko on supersiistiä energistä, vaikka mä tiedän, että se on, mutta se ei ole nyt tällä hetkellä täällä. Mutta mä uskon, että se tulee takaisin, koska tekin jaksatte usko se, että se tulee takaisin. Joten mä uskon, että me yhteisvoimin, vähän niin kuin Goku kerää Spirit Ballia, niin tekin laitatte mulle energian ja se joskus tulee takaisin mulle ja sitten mä tuun takaisin vielä super iloisempana ja terveellisempänä, ei se terveellinen oo, mä oon terve kuin pukki, tai no, jos allergianua ei lasketa, anyway, niin mä niinku todellakin niinku varmasti tulen löytämään sen takaisin, ja siis, mä en vaan osaa sanoa paljon kauan siinä kestää, mä uskon, että ei siinä hirveän kauan kestä yleensä, että mulla ei tämmöset vaiheet yleensä kestä kovin kauan, joten sit tights. Jatkakaa katsomista, jos te haluatte katsoa, niin voitte käydä. Jos teillä on joku jäänyt kesken, niin nyt te voitte käydä katsomaan edellisiä videoita. Jos teistä tuntuu, että te haluatte osan Samia teidän elämänne joka päivä, jota mä en ymmärrä, miksi te haluaisitte joka päivä mun elämänne. Mutta anyway, kiitos, suuret kiitokset siitä tuesta ja palataan asiaan. Ja mä tuun heti kertomaan teille videologimuodossa, siis vielä kun mä oon löytänyt sen drivin takaisin. Te ootte ihan ensimmäisiä, jotka saatte tietää siitä, kun mä oon löytänyt sen takaisin, okei? Okay? Joten ottakaa sitä päivitystä, niin mä menen nähtävästi itkemään itseni uuden, koska nyt kello on myöhä, se on kelloaika. Se on myöhä, niin... Mä menen nähtävästi itkemään itseni uneen jälleen kerran, koska mä en oo vieläkään löytänyt sitä drivea videoiden tekoon, mutta... Kiitos edelleenkin. Ja nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!